Homman nimi on Kentällä podcast. Ja tuttu tyyliin kevään korvilla kiinnostaa vaalit ja sen takia ollaan menossa vaalipodcastia kohti tässä. Ja itse saan kunnia isännöidä tätä suurta vaalikeskustelua ja olen keskushyökkääjä Lauri ja multa löytyy vasemmasta laidasta kokenut politiikan asiantuntija. Hyvää iltaa. Haluatko esitellä lyhyesti itsesi vielä? Ja Marko täällä vasemmassa laidassa. Kyllä, ja nyt kun isännät on esitelty, niin voidaan käydä läpi, että ketä ollaan saatu tähän meidän vaalikeskusteluun tänä vuonna. Meillä on käytössä vain kaksi mikrofonia, toinen on meillä, joten sieltä ensimmäinen vieras mikrofonini ottikin. No niin, hyvää päivää, että täällä Ari Ratanen, älä sörki puolueesta. Ja ehkä tähän sellainen pieni interlude on paikallaan. Monet ei tiedä meitä, me tullaan vähän sieltä puoluekentän ulkopuolelta. Meillä ei itse asiassa ole puoluetta vielä, mutta se on meille etuna tässä. Et me ollaan puolue kaikille niille, jotka tuntee velvollisen tunnon äänestää, mutta myös on liian laiskoja ottaa selvää. Eli me tarjotaan teille se hyvä olo, että sä voit käydä laittaa lipun boksiin, mutta myös sellainen lupaus, että me ei mennä sörkkiin mitään. Aika saa myös puolueen niille, jotka haluaa äänestää, mutta haluaa myös varmuuden siitä, että asiat ei mene vituilleen. Eikö toi ole keskustan tavoite, että voit äänestää, mutta mikään ei muutu? Mä oon Saara Huttunen, feministisen puolueen ehdokas täältä Keski-Suomesta. Ja feministinen puolue on ihan oikea olemassa oleva puolue. Mä oon piakkoin 27-vuotias yhteiskuntatieteiden maisteri ja filosofian opettaja. Mun sydäntä lähellä on ihmisoikeudet, koulutus, ympäristö, K-pop ja söpöt eläimet. Morjesta. Ehkä jos Marko ja Lauri on tuo sentteri ja vasenlaita, niin mä ehkä tämmöinen oikean laidan pakki täältä sitten. Touko Aalto Jykylästä, kansanedustaja, Jyväskylän kaupungin valtuutettu. Siinä. No niin, kiitos ja lämpimästi tervetuloa. Ja tässä meinas mennä heti hutiloinniksi tämä homma, koska meidän piti ensin kerrata säännöt. Ja tässähän heti, kun annetaan tätä avointa mikkiä liian aikaisin, niin meinaa lipsua nämä puheenvuorot. Eli säännöt on seuraavat. Kun pilliin vihelletään, niin puheenvuoro katkeaa. Se on aika terävä ääni ja siitä muistaa sen. Ja tosiaan operoidaan sillä tavalla, että vierailla yksi mikki ja sitä passaillaan eteenpäin tämmössä räppihengessä, kun tää on vähän niin kuin myös rap-somevaalit, niin yhdistetään sitten tässä meidän formaatissa myös nämä kummatkin asiat. Miltä näyttää, ollaanko valmiita menemään meidän ensimmäiseen osioon? Ja tämän osion nimi on OG:t kysyy. Eli me ollaan oltu yhteydessä moneen alkuperäiseen gangsteriin ja me ollaan saatu paljon mielenkiintoisia kysymyksiä ympäri Suomea, voi sanoa jopa ympäri maailman, koska meidän OG-verkosto on maailmanlaajuinen. Ja ensimmäisenä Sere Tampereelta haluaa kysyä ehdokkailta, että millaisia kompromisseja olet tehnyt? Kuka ottaa mikrofoni, voi vastata. Millaisia kompromisseja olet tehnyt? Okei, no jos mä vastaan, koska Touko tässä vielä pureskelee vegaaniburgeria. Mitä kompromisseja mä oon henkilökohtaisesti tehnyt, eikä niin kuin, että mitä kompromisseja oon valmis tekemään? Mitä olet tehnyt? Okei. Mulla on silleen helppo tilanne, että mä oon vähävarainen. Mulla ei ois varaa esimerkiksi lentää muutenkaan. Mä syön soijarouhetta, koska se on halpaa. Et mulla esimerkiksi semmoset ympäristöteet ei ole ollut niinku silleen välttämättä kompromisseja tai että olisin luopunut jostain saavutettavista eduista, mitä mulla ei ole ikinä ollutkaan. Mutta ehkä jotain semmosia kompromisseja, mitä mä oon tehnyt, että kun mä puhun, niin mä ymmärrän, että sanoilla on paljon valtaa ja mä yritän käyttää inklusiivista kieltä ja olla sortamatta. Ja koska mä tiedän, että mä oon sanallisesti vahva ihminen, niin mä odotan iteltäni paljon, mutta ehkä ne kompromissit, mitä mä oon tehnyt, niin on semmoista, että oon aika kontrolloitu siitä omasta ulosannistani. Ja siitä Touko jatkaa. Joo, mä oon tosiaan 3 kautta toiminut Jyväskylän kaupunginvaltuustossa joka ikinen vuosi, kun tehdään budjettia, se on kompromisseja.
Me on ajettu todella paljon koulutusteemoja, ympäristö- ja ilmastoteemoja, mutta samaan aikaan pitää aina muistaa, että yksin kukaan ei politiikassa pärjää ja yksikään puolue ei pysty demokraattisessa järjestelmässä päättämään kaikkea. Se on aina kompromisseja. Samalla tapaa kuin toimin puolueen puheenjohtajana, mä en pystynyt kertomaan kaikista asioista puhtaasti, miten minä itse ajattelen, vaan aina ryhmässä tehdään päätöksiä ja mä pyrin vaikuttamaan siihen yhteiseen päätökseen. Sitten kun on käyty keskustelu tarvittaessa äänestelty, sitten mä edustan sitä näkemystä, mikä on porukassa päätetty. Politiikka joka ikinen päivä, se on kompromissi. Ari Ratan. Ihan hyviä vastauksia, mutta miten mä niin kun olen nähnyt just tämän demokratia-ongelman siinä, että koska me ollaan oikeassa, ja sitten me ollaan vähän nähty ongelmana meidän puolueessa se, että sit siinä niinku pitää ottaa just niitä muita mielipiteitä liikaa huomioon. Eli me ollaan lähdetty politiikkaan siksi, että meillä on vahva näkemys siitä, että meillä on se visio. Ja me ei olla valmiita tekemään politiikassa kompromisseja, mutta muuten elämässä totta kai se on yhtä iso kompromissi. Kiitos kaikille tästä vastauksesta. Siinä terveys Tampereelle ja Sereille. Toivottavasti sait tästä irti. Irti sitten me saimme ja ollaanko valmiita menemään seuraavaan OG-aiheeseen kysymykseen. Eli OG Ikonen kysyy ehdokkaalta, että onko tyyny hyvin? Ei ole tyyny hyvin ja jos on tyynyloppareita, tyynyfirmoista, jotka voisi tarjota uusia tyynyjä meille, niin ollaan erittäin paljon tavattavissa. Ja otetaan mielellään vastaan audienssia, koska tarvittaisiin todella paljon uusia tyynyjä meidän puolueeseen. Tyyny on pääosin hyvin, koska pyrin toimimaan sillä tavalla, että voin nukkua yöni rauhassa. Politiikassa yksi tärkeimpiä juttuja on poliittinen integriteetti, eli se, että pystyy noudattamaan niitä periaatteita, jonka mukaan on lähtenyt tekemään politiikkaa. Ja itselläni voin sanoa, että tyyny on hyvin. Ja jos sitten kirjaimellisesti ruvetaan puhumaan, niin tyyny olisi kivempi vähän käyttääkin useammin, että yöunet jää vähän liian vähäiseksi. No niin, ei mennyt tyyny sodaksi tämä nyt vallan. Ja sitten seuraava kysymys tulee Fuengirolasta ja kysyjänä on OGT. Ja nyt vaaditaan pitkäjänteisyyttä kaikilta vierailta, koska kysymys on aika pitkä. Eli miksi Suomessa noudatamme vieläkin yli 50 vuotta vanhaa huumausainepolitiikkaa esim. Kannabiksen osalta, kun nykyisten tutkimusten valossa sillä on selkeästi useita lääkinnällisiä ominaisuuksia useiden eri sairausten hoitoon? Varsinkin kun nykyinen huumausainepolitiikka on todettu ei-toimivaksi ja alkujaankin KS-laki on säädetty arvalla. Suomen taloustilanteessa olisi muutenkin järkevää päivittää päihdepolitiikkaa EU-regulaation mukaiseksi, jossa ainakin CBD-tuotteita saisi jalostaa Suomessa, kysymysmerkki. Miksi siis haluamme vaikeuttaa oman maamme tuotantoa ja vientiä tämän osalta, kun se muualla Euroopassa esim. CBD-tuotteiden osalta valmistus, myynti ja ostaminen on täysin laillista? Ja kuka haluaa aloittaa? Jos Sara. Saan sen verran, vai Saara. Saara, anteeksi, dereilata tätä aihetta, että mä haluaisin puhua ensinnäkin dekriminalisaatiosta, jolla on todettu olevan positiivisia vaikutuksia huumeiden negatiivisiin vaikutuksiin. Et siinä ei ole mitään järkeä, että me käytetään poliisin resursseja siihen, että me jahdataan jotain yksittäisiä kotikasvattajia ja niinku huvikäyttäjiä. Tämän päihdepolitiikan, mitä me tehdään, se pitäisi miettiä riskiryhmien ehdoilla ja ei välttämättä myöskään sen ehdoilla, että miten me voidaan tehdä mahdollisimman paljon liikevoittoa, vaan sillä tavalla, että se on oikeasti hyödyllinen kansalaisille ja minimoi huumausaineiden riskejä. Touko jatkaa sieltä laidasta. Joo, tähän Saaran vastauksia on hyvä jatkaa. Puhutaan dekriminalisaatiosta, depenalisaatiosta. Ne on äärimmäisen järkevä suunta, ja mä uskon, että ensi vaalikauden aikana, jos pystytään päivittämään suomalainen mielenterveys- ja päihdepoliittinen toimenpideohjelma kokonaisuudessaan, niin päästään yhä enemmän keskustelemaan, että mikä auttaa ja missä on järkeä.
Ja mä itse koen asian niin, että uskoisin, että ensi vaalikauden jälkeen me saadaan sen tyyppinen lainsäädäntö myös Suomeen, että aikaan sopiva, että varmaan tuo depenalisaatio uskoisin, että tulisi voimaan. Ja ylipäätään ehkä pidän vähän ongelmallisena sitä, että jos Suomessa sanoo sanan vaikka hamppu, saman tien tulee niin kuin, että keskustelu jäätyy ja ihminen saa sen leiman otsaan, niin kukaan ei uskallisi puhua tästä aiheesta, kun vaikka hampussa puhutaan myös tekstiiliteollisuudesta, puhutaan hiilen sidonnasta, puhutaan kaikesta siitä, mitä niin kuin vuosituhansien ajan on tiedetty myös kasvissa olevan niin kuin hyviä asioita. Itse asiassa nykyään käytetään jopa antipsykoottina käytetään eri kannabioideja, ja tämäkin keskustelu jää tämän tämmöisen jonkinlaisen Ronald Reaganin aikaisen tämmöisen niin kuin huumesodan jalkoihin, että meillä on mahdotonta käydä järkevää keskustelua vielä tästä aiheesta, etenkin samaan aikaan, kun me tiedetään, että mitä maailman terveysjärjestö on ottanut kantaa, mitä myös poliisi ja kriminologit on ottanut kantaa pitkän aikaa tässä asiassa, niin mä toivoisin, että aika rupeisi olemaan pikkuhiljaa kypsä edes sille Suomessa, että ilman, että ruvetaan leimaamaan ja käyttämään niin kuin poliittisessa retoriikassa tosi voimakkaasti sitten lyömäasena, niin voisi käydä järkevää tutkimus- ja tiedeperusteista keskustelua tästä aiheesta. Ja mä uskon, että aika on vapaa. Ensi vaalikausi lämmitellään ja sitten sen jälkeen päästään varmaan niin kuin tämmöiseen eurooppalaiseen keskusteluun myös tässä aiheessa. Pitkä kysymys sai pitkän vastauksen. Seuraavaksi Ari Rattainen. Se oli tosi pitkä ja tuohon mulla ei ole silleen lisättävää, että enemmän mä haluaisin niin kuin puhutella OGT:tä tässä suoraan niin kuin man to man tämän mikin välityksellä. Eli jos kuuntelin tuota kysymystä, niin se ei ollut oikeastaan kysymys, vaan se oli toteamus. Eli siellä oli mies, jolla oli vahva näkemys. Ei se kysynyt meiltä oikeastaan mitään, se halusi kertoa itsensä. Ja just tällaisia tyyppejä me haetaan tänne älä sörki -puolueeseen, koska yleensä jos sä oot varma siitä, että sä tiedät, niin silloin sun ei yleensä oikeastaan kannata lähteä ihan hirveästi sinne niin kuin, laitteleen sormeis peliin, koska monesti käy niin, että jos oikeasti lähdetään puntaroimaan näitä asioita, niin yleensä kaikki on vähän harmaan sävyä. Ja sitten toinen, niin kuin, jos oikeasti halutaan saada tätä laillistusprosessia eteneen, niin mä lopettaisin hamppumarssit, koska mä kävin kerran kattoon ja mä en ole nähnyt mitään vahvempaa niin kuin merkkiä siitä, että sitä ei pitäisi laillistaa, kun ne jätkät siellä marssimassa. Ei herra jeestas. Kiitos. Kiitos vastauksista ja terveiset Espanjaa. Ja meillä on vielä pari OG-kysymystä ja seuraava kysymys tulee Laajavuoresta ja kysyjänä on OG Beard Slammer eli Pasi. Ja Pasin kysymys on, että onko puolueenne ydinvoimakanta järki vai arvovalinta? Ja Touko aloittaneen sieltä. Morjesta Pasille. Mä oon sanonut aika usein näin, että joskus aikoinaan myös vihreiden ydinvoimakanta perustui myös erittäin voimakkaasti arvoihin. Arvot ovat edelleen tänä päivänä läsnä, mutta kun ne järkiperustelut ennen kaikkea nykyisen kaltaisille ydinvoimaloille, niin ne on nykyään ehkä enemmänkin sitten niin kuin arvoperustaisia vastapuolella. Et meidän ajatus on se, että yhtään olemassa olevaa reaktoria ei pidä ajaa ennenaikaisesti alas, mutta uusia semmoisia vanhanmallisia ydinvoimaloita tarvitaan lisää. Ja Saara jatkaa siitä. Politiikkaa tehdään kuitenkin aina arvoilla ja musta se ei ole välttämättä ristiriidassa sen kanssa, että tehdään tietoperustaista politiikkaa, koska meillä on erilaista tietoa ja sitten ne on tavallaan arvovalintoja, että minkä tiedon perusteella me toimitaan tai millaisia toimenpiteitä me tehdään tämän tiedon valossa. Feministinen puolue on sitä mieltä, että energiapolitiikka tulevaisuudessa ei pitäisi turvata ydinvoimaloilla, koska meillä tulee kiire saada niin nopealla aikataululla valmiiksi riittävän isoja ydinreaktoreita, joilla me pystyttäisiin turvaamaan energian saanti ja ei haluta tällaisia Olkiluoto-henkisiä katastrofeja, että me niinku yritettäisiin saada ydinvoimaloita mahdollisimman nopeasti läpi vähän epäilyttävillä sopimuksilla. Ja Ari, viimeisenä. Okei, Pasi. Mä tiedän, että sä oot lainannut mulle sen yhden ydinvoimakirjan. Ja mun on pakko myöntää, että mä en ole lukenut sitä vieläkään. Se on ollut mulla 3 vuotta lainassa, joten meidän puolueen linja ei ehkä ole järkiperustainen. Mutta lähtisin kyllä siitä, että musta tää Olkiluoto, niin
se oli vasta alkua. Eli mun mielestä meidän pitäisi hakea vielä uudempaa teknologiaa, vielä hullumpi tehdas, joka kestää vielä kauemmin tehdä. Vielä niin kuin överimmin, koska musta tää oli hyvä alku, mutta kyllä me pystytään parempaa. Eli sinne Ranskaan vaan viestiä ja uutta voimalaa pystyä. Kiitos tästä. Ja sitten on vielä viimeinen kysymys OG:ilta. Tää tulee Karrilta, Palefaceiltä. Ja kysymys on, mitä konkreettisia asioita kansanedustaja voi tehdä äärioikeiston ja fasismin uutta nousua vastaan? Ja Ari siellä jo pitää mikrofonia otsalla, niin saat aloittaa. Yritin, että se pystyisi lukemaan mun ajatukset, mutta siellä löi aika tyhmää. Mitä poliitikko voi tehdä? Ei varmasti, niin kuin mun mielestä Outo Lyyättö on tuollainen leima, ehkä voisi vaan kysyä suoraan, mitä jokainen kansalainen voi tehdä sen eteen. Ja, meikä on töissä erässä koulussa, ja yksi päivä kävelin käytävillä, ja näin siellä ehto aidon natsin. Pilotti päällä, maiharit, ja tota niin, natsimerkki jassa. Ja eka ajatus, mikä mulle tuli, kun mä näin se, että se jätkä on tosi yksinäinen. Siellä oli yhtään kaveria siellä, kaikki muut veti räppivaatteet päällä, mutta tämä yksi oli niinku tämmöinen vanhan linjan vetäjä. Mulla tuli ainakin siinä ajatus, että ehkä jos me päästäisiin johonkin kaverisuhteeseen, niin mä voisin ainakin yhden jätkän niin kuin saa ajattelemaan ehkä eri lailla tai vähintään miettimään sitä omaa suhtautumista, eli rauhan tiellä. Ja Touko jatkaa laidasta. Tuosta mitä Ari sanoi, niin itse asiassa pakko jatkaa. Mä tuossa juttelin kadulla yhden tämmöisen lähestulkoon itseään natsiksi tituleeraavan ihmisen kanssa, ja hänellä taustalla oli todella voimakas niin kuin ulossulkeminen, kiusaaminen ja vahvat traumat taustalla. Ja sitten kun miettii sitä, että minkä takia ihminen rupeaa käyttäytymään, toimimaan noin, niin siinä on aika isot haavat usein taustalla. Sen takia mä mietin sitä, että miten varhaiskasvatuksen kautta, etsivän nuorisotyön kautta, miten perheiden hyvinvoinnin kautta, miten köyhyyden eriarvoisuuden torjunnan kautta voidaan puuttua niihin juuri syihin, jotka saavat ihmisen toimimaan tällä tapaa, ja miten siihen voidaan vaikuttaa. Mutta sitten akuutisti kyllä pitää pystyä puhumaan myös vihapuheesta, rasismista, miten se meidän rikoslais toimii, miten nettipoliisin toimintaa pystytään lisäämään. Ja nämä on niinku ehkä semmoisia asioita, tarvitaan sekä pitkiä että lyhyitä valoja tähän näin. Ei mitään yhtä niin sanottua hopealuotia varmasti löydy, mutta se, että yhteiskunta polarisoituu yhä enemmän. Mä sanon vaan heitän tähän viimeiseksi sen, että valtioneuvoston selonteko sisäisestä turvallisuudesta nosti kaikkein suurimmaksi uhkaksi Suomessa sen monialaisen syrjäytymisen, ja se johtaa yhä enemmän siihen, että ihmiset kääntyy toisiaan vastaan. Ja siihen puuttuminen on varmaan se kaikkein keskeisin keino välttää tämmöistä polarisaatiot yhteiskunnassa, että ihmiset kääntyy vihaa toisiaan. Saara. Joo, on hyvin samoilla linjoilla teidän kanssa, että semmoinen eriarvoisuuden torjuminen on ehdottoman tärkeää ja että me satsataan sosiaali- terveys, mielenterveyspalveluihin sen sijaan, että niistä leikattaisiin. Enkä mä halua sanoa, että kaikki syrjäytyneet, kaikki joita elämä on kolhinut, niin niistä tulisi natseja, koska niin kuin onhan muakin kiusattu ala-asteelta lähtien ja edelleen kiusataan netissä. Ja et niin kuin mä en ole sit kääntynyt äärioikeistolaisten aatteiden suuntaan, että ei sekään nyt niin, niin simppeliä ole, mutta ehkä tässä on myös niinku semmoista valistuskampanjaa, että nämä äärioikeistolaiset ihmiset, usein se kulkee myös naisvihan kanssa käsi kädessä. Meidän pitäisi torjua kaikkia sellaisia epäoikeusuuden muotoja ja sorron muotoja. Ja se, että meidän pitää tehdä asioita pitkällä tähtäimellä, meidän pitää vaikuttaa yleiseen mielipideilmapiiriin, mutta että meidän pitää tehdä toimenpiteitä nyt tälle uhkalle, joka nyt on todella realistinen. Että meidän pitää saada poliittista painostusta siihen, että poliisi tekee asialle jotain. Ei se voi olla niin, että maidenit oikeasti päivystää tuolla Helsingin kaduilla. Ja et ei me voida antaa niinku epädemokraattisille toimijoille, jotka haluaa käyttää väkivaltaa, niinku tilaisuutta olla esillä ja vaaraksi kanssa ihmisille ulkona. Kiitos vastauksista ja kiitos kysymyksille kaikille OG:ille, ympäripitäjiä. Ja tässä vaiheessa me suljetaan tämä OG-chapteri tästä meidän showsta ja ruvetaan hyppimään eteenpäin.
eteenpäin seuraavaan osioon, joka on legendaarinen Tökö Talk, ja siinä isäntänä Marko. No niin, me ollaan saatu tänne, mä oon täällä läppärin takana, meillä on suora yhteys tänne kansaan. Me oltiin otettu nämä OG-kysymykset etukäteen, mutta täällä on nyt tullut Tököltä kysymys ja tämmönen pieni vastuuvapauslauseke Tökön puolesta, että hän pahoittelee, että on ollut selvin päin kirjoittaessa näitä kysymyksiä ja ajatus ei oikein kulje. Näin siis Tökö. Tököllä on jokaiselle omat kysymyksensä. Ja lähdetään Arista. Miksi Ari haluat päättää toisten asioista? Ja tämä on toimituksen oma lisäys, toisin sanoen sörkkiä niitä. No niin, eli siinä huomaa, että ei ole taas perehdytty mihinkään. Ei ole perehdytty meidän puolueeseen, mikä on just se ongelma näissä kaikissa. Eli tyypit ehkä tekee vaalikoneen, mutta hei, käsi pystyy nyt siellä kotikatsomassa. Monta vaaliohjelmaa olette lukenut? Monta eduskunnan aloitetta olette lukenut tänä vuonna? Vastaus on hyvin alhainen. Ettehän te jaksa teksti TV:ltä lukea sitä, odottaa, että se vaihtuu siihen kakkossivuun, vaan vaihdatte heti seuraavalle. Eli me ei olla missään nimessä menossa päättämään kenenkään asioista, vaan me ollaan menossa sinne tasapainottamaan just sitä kaikenlaista sörkintää. Ajatellaanpa nyt ittees. Sun auto hajoo. No sä meet sinne tietysti ja nostat sen konepelliä. Ja sun alkaa vaan vituttaa, kun et sä taju mitään siitä moottorista. Politiikka on se rikkinäinen auto. Ja me ollaan se puolue, se ainut puolue, joka ei laita sormea sinne väärään säiliöön. Kiitos Ari. Tässä palataan Saaran kysymyksessä vähän edelliseen aiheeseen, kun Tökö kysyy, pyrkisitkö eroon äärioikeistosta, ja jos pyrit, niin miten? Eli nyt vielä edellisen puheenvuoron kautta niin voidaan vähän ehkä ohittaa jopa tämä ensimmäinen, vaan konkreettisia keinoja, miten oletan, että olisit valmis pyrkimään, kuten myös Tökö olettaa, niin keinoja. Tällaisia keinojahan on otettu esimerkiksi Saksassa käyttöön, missä äärioikeistolaisten liikkeiden toiminta on laitonta. Ja esimerkiksi Twitter pystyy näin Saksassa estämään näitä äärioikeistolaisia tilejä, mikä on sitten hauskaa, kun ne vähän niin kuin esittää, niin kuin ne ei voisi tehdä asialle mitään. Mutta meillä on selkeitä esimerkkejä muista maista. Se on musta ehkä enemmän kysymys siitä, että halutaanko me kieltää tällaisten liikkeiden toiminta ja riittääkö siihen poliittista tahtoa. Ja mun mielestä ehdottomasti nämä äärioikeistolaiset liikkeet on antidemokraattisia. Ne kannattaa fasistisia toimintatapoja, jotka ei sovi demokraattiseen yhteiskuntaan. Kiitos Saara. Tökö Talk-kierros jatkuu toukoon ja Tökö kysyy, jos kuuseen kurkoittaa, niin kapsahtaako katajaan? Miksi? No jos ei kuuseen yritä kurkottaa, niin ei välttämättä pääse katajaankaan asti. Ja otetaan vielä, oli niin lyhyt ja ytimekäs ja sinänsä ansiokas vastaus, mutta otetaan vielä tähän tämä jatkokysymys, miksi? Jos tahtoo nähdä yhteiskunnassa jonkinlaista muutosta, sitä pitää itsekin olla tekemässä, tavoitteita pitää olla, jota kohti mennä, ja sen takia, että jokaisella meistä on paljon ajatuksia, ideoita, ja pitää yrittää toteuttaakseen niitä. Kiitos ehdokkaat, kiitos Tökö ja mikrofoni takaisin kentällä vaalispesiaalin juontajalle Laurille. No niin, upea osio on taas alkamassa kaikkien suosikkiohjelmasta pohjautuva levyraati, joka meillä on tämmöinen YouTube-levyraati. Eli nämä on ollut tunnetusti vähän tämmöiset räppipainotteiset vaalit, eli tässä vähän niin kuin ylittyy puoluerajat. Puoluerajat, että monesta suunnasta tulee räppiä, kaikilla on
sanottavaa. Ja mä oon näitä räpin suurkuluttajana kuunnellut hartaasti. Ja nyt ajattelin esitellä näitä vaaliräppejä tässä näin. Ja levyraati hengessä keskitytetään musiikkiin ja arvoasteikko on 4-10. Saa perustella, jos haluaa, ja pitää lyhyenä tai pitkänä. Ja näin. Ja täältä vasemmasta laidasta lisäkaneettina sen verran, että me tullaan soittamaan nyt tässä teidän kuulemassa podcast-versiossa lyhyet pätkät, ja me tullaan laittaa sitten tänne linkit tämän YouTube-lähetyksen yhteyteen, niin jokainen voi käydä kuuntelemassa kokonaan niin kuin tämän taideperformanssin, mihin me kannustetaan, että me ei haluta irrottaa asiayhteydestä yksittäistä verseä tai yksittäistä riimiparia, mutta vähän niin kuin näissä kokkiohjelmissa, niin aikaa säästääkseni pöydän alta tulee ne valmiit nugetit, niin te kuulette pienet pätkät ja jokainen voi sitten käydä kuulemassa netissä ja nauttia näistä kokonaisuudessa. Tässä kohtaa iltaa aloitetaan levyraati, ja kuten aikaisempi OG Paleface onko sanonut suomiräpistä tämmöistä laajaa historiikkiä, niin itse kasasin vaaliräpeistä laajan historiikin ja ajattelin, että on sopiva aloittaa Tapio Laakson 8 vuotta sitten julkaisemalla vaaliräpillä. Joten ehdokkaille soitetaan tässä näistä biiseistä puolet. Ensimmäinen puolet. Ja alusta puoliväliin. Eli nyt outrot jää kuulematta ja sen perusteella annetaan arvosana 4-10. Saa perustella, ei tarvitse, jos ei halua. Riittää pelkkä arvosanakin. Tapio. Kaikki vaivan näkö Suomen puolest likoon. Tapio Laakso, toinen nimi huolenpitoon. Kun ton Suomen nito seison tuki pylvään. Tullu aika heitä ikä syrjintä syrjään. Kuuntele sota veteraanin poikaa. Hyvinvointivaltios kuuluu hyvin voida. Kaveri ei jätetä noin vaan. Anna tän soida, anna mu hoitaa. Mä kysyn miks, me halutaan vaan enemmän. Käsi ojossa, leipä läpi levellä. Sata menetä, jos ollaan vaan ahneit. Talkansa lonrahkeit, vaikka kokahleit. Jos koko Suomi me saa. No niin, ja pilliin on vihelletty, ja Tapiota kuunneltiin siinä puolikas pätkä tätä vaaliräppiä 8 vuoden takaa. Ja näinkö mikrofonia kenenkään vieraamme kädessä? Touko aloittaa sieltä. No, vaaliräppi on ihan oma genrensä, että sitä pitää pystyä arvioimaan 4-10 ihan omalla tapaa, mutta kyllä tämä oikeastaan näistä vaaliräpeistä tällä hetkellä aika tiukat pohjat antaa. Tuossa jo taustaa käytiin vähän kuhinaa autotuneesta, se on toimivaa. Omalla tapaansa, tää, niin jos joku katsoi video, mitä tässä tehtiin, niin tämä lähti jo vähän bounce-aus liikkeelle, että kyllä tämä nyt oikeastaan, mä annan tälle ihan tiukan ysin, koska tarttuu mukaan. Siinä on tiettyä nostalgiaa ja pitää ajan henki ottaa huomioon, että tämä on ysi, tämä on kova. Saara. Tämä oli kova, niin kuin jos olette nähnyt ton videon, niin se ei jotenkin yhtään reflektoinut sitä, miten oikeasti hyvä biisi tämä oli. Mä oon ollut tässä nyt jossain 8 ja 7 välimaastosta, mä en tykännyt tosta kertsistä, niin kuin, mutta se oli tosi niin kuin se oli hyvin tuotettu biisi. Tämä oli niinku mainosräppibiisiksi niinku oikeasti produktio tässä biisissä. Oli ihan uskomaton, että ehkä mä annan 8 kanssa. Tai siis annan 8, sanoit ysin. 8 lukittu. Okei, siinä alussa, kun se biitti lähtee, tulee sitä rumpukone-rumpuun, niin siinä vaiheessa niinku mä oon ihan messissä. Mutta sitten ehkä niinku just se video, tämä on paha, taas pitänyt kuulla ilman video, koska kun video pyörii, niin se jotenkin latistaa vähän mun tunnelmaa. Ja sit kun siinä kertsi sanotaan, että mä oon tosissaan, niin oikeasti kun katsotaan video, niin se on sellainen hyvä varmennus, että jep, sä olit siis tosissaan, koska siinä alkaa jo vähän sille epäilemaan, kun siinä on sitten vähän niin kuin jostain valmiista kuvapankista otettuja kuvia. Sit mulle jäi myös hyvin epäselväksi, että oliko se jätkä siinä itse Matti Laakso vai vaan Tapio, anteeksi, vai joku niinku toinen jätkä. Mutta koska kertsi, se on onnistunut, se jää soimaan mun päähän, niin mä annan tälle 7.5. 7.5 Arilta. Me ei tässä varmaan arvosanoja anneta. Ei, mutta mielellään kommentoidaan vähän, mitä sanoo nyt, kun arvosanot on annettu, niin Tapsasta. No Lauri. Siis mulla tuli tosta just yhden tohon Saaran mielipiteeseen siitä, että oli tosi hyvin tuotettu ja kuulosti silleen, että en tiedä, tossa ei näkynyt krediittejä. Voi olla, että Kanye oli siellä
puikoissa, koska toi oli sitä aikaa, kun Kanye tuli Autotunen kanssa. Ja tässä oli tehty tosi hyvin ja mä oon kans videon nähnyt ja tää toimi paremmin ilman videota. Voisin kuvitella, että tämmönen biisi, jos tulisi nyt ulos sinkkuna, se olisi suomirappi järkäleissä. Mm. Se olisi platina, kuka tietää. Itse just helppo, kun ei tarvii antaa niinku arvosanaa, mutta mä haluan antaa niinku kaksi sulkaa hattua ja me kaikki vähän niinku tartuttiin tuohon Autotuneen, mutta se on myös semmonen, että se on vähän kuuma peruna, että jos sä hoidat sen hyvin, niin se on ihan helvetin hyvä ja huonosti, niin se on myös niin kun kaatuu korttitalo, niin siitä, että se on onnistuneesti tehty ja se toimii, pinnat ja toinen, että aika on kohdellut tuota Tapsan biisiä todella hyvin. Et se ei ole aina niin kuin helppo, että otetaan, niin kuin jostain, oliko tämä lähes 10 vuoden takaa vai oliko yli 10 vuoden takaa? No nyt voi sanoa, että lähes 10 vuoden takaa. Ja tämä kuulosti tuoreelta, niin Tapiolle kyllä pinnat tästä. Siis Tapio on vaalirappin fintelligens. Kiitos Tapio, aika kova startti. Me ollaan lähes seuraavaksi tähän vuoteen ja Saara Hanhelan räppi numero 36. Ja tässä tosiaan, että tätä biisiä ei ole tuotettu ollenkaan. Että tässä on ehkä, että on vähän demoasteella vielä ja vähän semmoinen huuto, että tuottajat hereillä, joten jos meitä kuuntelee joku tuottaja, niin sitten vaan klikkailemaan linkkiä ja koodia. Tänään saatiin numerot ja meitsillä alkoi vähän raksuttaa heti. Ja te saatte nyt ihan autenttista matskuu ihan ekoina tässä maailmassa. Ootteko valmiita? 3-6. Tilanne uusi. Eduskunta vaihtuu. Äänestysaktiivisuus kuihtuu. Herää jengi, mutta ei mun kummipoika Venni. Hän saa nukkua. Lapsella oikeus kasvuu. Sun oikeus on ääni antaa. Demokratian vastuu vahvasti kantaa. Tsekkaa ehdokkaat, kenen arvot kohtaa. Naisia, nuoria, ne on suoria. Tarvitaan muutosta. Äänestä 3-6. Ja pilliin on vihelletty, on arvosanojen aika. Ja Touko aloittaa sieltä oikealta laidalta. Niin, tää oli se syy, minkä takia mä en tehnyt mitään vaaliräppiä. Että se, että jos ei osaa, niin siinä tulee niinku myötä häpeä. Mutta se, minkä mä annan hänelle niinku pisteet, hän osaa oikeasti laulaa, hän osaa artikuloida, hän osaa niinku tehdä ja heittäytyä. Siitä mä annan niinku pisteet. Mutta muuten tuo kuulostaa siltä, miltä mun päätös, että en tee mitään vastaavaa, että se oli oikea, niin se vahvistaa sen. Heittäytymisestä, selkeydestä, iloisuudesta. Ei kun ihan vaan se kokonaisarvosana. Ei kun mä yritän löytää aina positiivisia juttuja, niin kun puhutaan kuitenkin vaalirap-genrestä, niin se on vähän omalaisen, niin mä heitän kutosen. Kutonen ja Saara seuraavaksi. Joo, Kaimani edustaa tässä ja myös varmaan ihan hyvä, että en toteuttanut pikaisesti mieleeni tullutta ajatusta tehdä myös omaa vaalireppiä, joka olisi varmasti ollut hyvin vastaava. Silleen, että okei, tässä ehkä ei tiedetty niitä niinku räpin perusteita ja kaikki riimit oli tommosia niinku sanarimmaa sanan kanssa. Ne ei ollut semmosia monen virkkeen riimejä, että tiedätte ammattilaisina, mitä mä yritän tässä sanoa. Että tää oli vähän, no, ammattitaidotonta, mikä tietenkin kuuluu tähän genreen, mutta kun toi edellinen biisi jätti meidän odotukset niin kauhean korkealle, niin mä en voi oikein antaa vitosta enempää tästä. Eli 5 on, joo. Ari. No siis, tää oli ihan selvästi enemmän sellainen acapella street battle genren tyylinen niin kuin biisiedustus, että just ilman biittiä vedetään. Ja mikä just kertoo, että oikeasti siinä oli eksos rappitietämystä, siellä oli shout out to my nephew, Venni, what's up? Eli siis silleen, että siinä oli niinku oikeastaan aika paljon sellaisia perusräppi-elementtejä. Ja silleen, niinku nimenomaan niinku siinä alussa keeping it real, autenttista matskua, lähdettiin niinku siihen enemmän aitoon linjaan, eikä sellaiseen ylituotettuun popahtavaan soundiin, mitä taas tuossa niinku ekassa edustettiin. Elikkä, ja sitten, mikä tässä on hyvä, tämä on lyhyt, tämä on ytimekäs, tämä on just se, mikä mun keskittymiskyky niinku kestää kuunnella vaaliräppiä. Mutta se loppu
kun hän hämmästyy siitä omasta riimistään. Se oli ylinäytelty, se ei mennyt mulle läpi, joten se puottaa vähän arvosanaa. Mä annan tälle 7. Arilta 7. Ja joo, siis tässä oli enemmän taas silleen, että jos toi eka biisi oli tollaista mainstreamia, niin tää oli enemmän just tätä katujuttua. Ja niin kuin, mitä itse kadehdin, on toi itseluottamus, millä joku lähtee tohon hommaan mukaan silleen, että haluaisin ehkä Saaralta oppitunteen, että mistä saa tollaseen itseluottamukseen, että niin kuin lähtee puskemaan tota omaa juttua riippumatta siitä, että ehkä myöhemmin Saara voi sanoa, että vihaajat vihaa tai että näin, että kyllä haluaisin kuulla biitin kanssa Saaraa. Tästä setupista pitää kertoa, että kun me istutaan Laurin kanssa niin kuin vastapuolella näistä ehdokkaista täällä tänään, niin mä käännän aina tämän mun läppärin. Mä äsken näin tämän Saaran video, mä en nähnyt tuota Tapsaa, mutta mitä mä kuulin Tapsan videosta, niin Saara oli tosi läsnä tuossa. Ja sit se oli itse siinä niin kuin kamera edessä iloisena ja ei ollut mitään apua biiteistä tai mistään niin kuin tuotannollisista kikoista. Niin musta se oli aseista riisuvaa. Siis se, että just kun puhutaan tästä genrestä ja sä oot niinku ehdokkaana ja sä räppäät, niin et sä äänestä niinku välttämättä parasta räppää ja mä en tunne niinku Saaraa ehdokkaana, mutta se antoi niinku potentiaalisena äänestäjänä niin hyvän kuvan. Just toi heittäytymiskyky ja ennen kaikkea läsnäolo oli mun mielestä niinku vimpan päälle. Ei mitään lisättävää. Varmaan palataan taas klassikkojen äärelle, että ennen kuin tulee taas sitten uutta matskua. Eli tässä on nyt tasapuolisuuden nimissä sekä vanhaa että uutta. Old school, niin uusia aaltoja ja sitten vanhaa hyvää nostalgiaa meille. Tarjoilee, tämän biisin nimi on Tarja Halonen Rap ja tämä taisi tulla vuonna 2007, ja ei liene sattumaa, että tästä inspiroituneena Ari kävi vielä kisailemassa ja voittamassa Rappi-SM-kisat. Katsotaan. No niin, tuomari on viheltänyt pilliin ja Saara aloittaa arvosanojen jakelun. Joo, tämähän on suorastaan infamous biisi genressään ja mua on jotenkin aina hämmentänyt se Zorron yö tässä kertsissä, että niin kuin mitä helvettiä se tarkoittaa. Ja tässä oli jotain hyviä hetkiä, se yksi riimi oli niin kuin tosi coolisti rakennettu ja se oli silleen oh yeah, mutta sitten koska tässä oli näin paljon esiintyjä ja toiset oli parempia räppäjiä kuin toiset. Ja tämä lopputulos oli vähän sekava ja mä tiedän, että tähän käytetty niinku kuitenkin varmaan paljon enemmän resursseja ja aikaa ja rahaa kuin siihen ensimmäiseen, mikä oli huomattavasti parempi biisi genressään. 7. 7 sieltä. Mites Ari? No okei, että nythän on silleen ollut Suomessakin aika paljon pinnalla nämä naisräppärit. Ja mun mielestä tämä on vähän sellainen unohdettu naisräppäreiden teos, jota ei niin kuin nostaa sellaisena esiintuena, voisi jopa sanoa Suomen Salt and Pepa-maisena yhtyeenä. Ja huomaa tuossa, tässä on niin kuin selvä räppiroolitus, että niin kuin ehkä juttaa enemmän Be Real, sit se jäbä, joka huutelee megafonin, se on se Sendog-henkinen hype man jätkä siellä. Mutta tämän biisin ehdottomasti tuo kertosää, se floppa. Elikkä siinä ei niin kuin siinä ei enää pää nyökkää, vaan se jotenkin niinku, se pysäyttää sen biisin. Et siihen asti tää on tosi hyvä video, on tyylikäs. Vähän niinku jopa sellainen, ei psykedeellinen, mutta siinä on sellainen hissikohtaus, missä ne menee niissä hisseissä. Ja se on erittäin hieno. Itse asiassa Babylon Berlin oli pöllinyt sen kohtauksen tuossa uudessa sarjassa tästä videosta, jos tarkasti katsoo. Eli mä annan tälle 8.5. Touko. No joo, katselen siinä
paikkaa, missä olin 8 vuotta ollut duunissa ja tunnistan paikat. Se totta kai tuo semmoisen samaistumispinnan siihen mestaan. Tunnen hyvin monet artistit. Sekin taas tuo semmoista tiettyä samaistumista, että mä en ole ehkä ihan täysin objektiivinen tässä näin. Mutta se, mikä ehkä ajattelen, että miten tuo homma on lähtenyt liikkeelle, että hei, että miten saadaan niin kuin vähän lavennettua sitä kuulijakuntaa, tehdäänpäs tämmöistä hauskaa juttua, että nyt kun nuoriso kuuntelee räppiä, niin tehdään mekin vähän räppiä, että se ei ehkä ihan oikein toimi, vaan siitä lähtien, että keksii yhden riimin ja sitten lähtee vähän sitä kehittämään ideaa. Mutta se mikä on, se on moni osa tosi hyvin laulaa siellä taustalla, taustojen kivoja, Jouni Backman ton Megafonin kanssa vähän naurattaa, mutta se, että sitten se yrittäminen tulee siihen, että pakko tuoda sitten tämä kertsiin niin kuin ne omat hommat, niin ei oikein tiedetä tarkkaan, mitä tehdään, ja se vähän niin kuin näkyy siinä, vaikka produktiota on, ajatusta on, niin ei se kuitenkaan oikein toimi. Ja sen takia mä tuossa aikaisemmin Iirikseen kumppanille kerroin siitä, että ei tämä mun oikein tämä vaaliräppi toimi, kun tämä menee ihan tämmöiseksi demariräpiksi. Eli taas yksi syy, miksi mä en tehnyt mitään vaaliräppiä itse. Mutta kyllä tuossa on niin kuin paljon hyviä asioita, että jos äskeinen taisi saada sen 6, niin kyllä mä kuitenkin tälle annan sen numero 7. Eli Toukolta 7. Itse pakko sanoa, että varmaan noihin aikoihin olin vahva SDPn kannattaja ja en ehkä vähiten tämän videoansiosta. Jutta Urpilainen, Aine Timanttia. West Coast Beatti lämmittää sydäntä huolimatta siitä, että noihin aikoihin en hirveästi kuunnellut West Coast Rappia, mutta niin kuin, totta kai nyt tota biittejä kuuntelee edelleenkin. Kertsistä ehkä samaa mieltä, että se oli vähän liikaa, että jos mennään länteen, niin miksi toi kertsi sit kuulostaa silleen, että ollaan aika niin kuin, tossa niin kuin itä... Niin, kyllä. Kyllä, että siitä tuottajalle miinukset, mutta Jutalle ja kumppaneille mun mielestä ihan hienosti vedettyä tämmöistä pioneerityötä genressä. Pioneeriliike, itse asiassa hyvä haku tuohon noin, mutta täytyy sanoa siis Sorron yöstä, mistä laulet, niin se on kansainvälisestä, mikä on ihan klassinen vasemmistolaisen laululiikkeen tekstistä lainattu. Tämä Jouni Backman, siis mun mielestä, siis nyt, jos joku käy katsoa tuon videon, siis se vetää Megafonin kanssa tuo mustavalkoisessa kuvassa ristiin rastiin tuota pitkää käytävää. Mun mielestä siis tuo on aivan kingi. Siis aivan niin kuin käsittämättömän kova. Ja taas on, mä olin yllättynyt tästä, mä en ole varmaan niin kuin vuosikausin, siis mä sain silloin vähän semmosia, ei nyt inhoreaktioita, mutta vastareaktioita silloin, kun tää tuli. Mutta nyt niin kun aika on taas jännästi, tai sitten musta on tullut keski-ikäistyvä SDP-äänestäjä, en tiedä siitä, mutta toisaalta niin kun mun mielestä Jutalla oli liikayrittämistä. Jutta halusi briljeeraa omalla laulutaidollaan siinä, ja just nimenomaan mä olisin halunnut ennemmin jotain sampleja siihen kertsiin, mutta niin kun Jouni, jos, mä en ole antanut pinnon, mutta niin kun Jouni Backman menee kiitettävällä, Jutta menee siellä jossain niin kun kutosen niin kokonaisuudessa itse antaisin 7. Näin niin kun pinnoja. Rajulta tuntuu. Onneksi ei tässä itse tarvii jakaa pisteitä. Sitten mennään, onko meillä viimeinen pätkä, palataan taas tähän moderniin soundiin. Ja tää on Jyväskylässä kuvattu musiikkivideo, esittäjänä Matleena Käppi, ja biisin nimi Yhdistetään voimamme, onko näin? Onhan se selvää, ei tätä tarvi sietää. Tietää, ei tässä ole mitään mieltä. Aktiivimallilla paskempi arki tehdään Esperöinnillä vanhuksesta laitoksen vanki. Ei jäädä vaiti, toimitaan tai sit. Ilmastonmuutos kohta tuhoo meidät kaikki. Ja niskaan sulaa Arktis, siitä on tieto tarkin. Koulutukseen, tieteeseen mä lisää rahaa vaadin. Luodaan työtä panostamalla osaamisen. Velvollisuus moraalinen ihmisyyden kohtaamiseen. Toimeentulo turvataan, mun ihmiskuvassa me työttömiä uskotaan. Ihmisoikeudet, ne kuuluu jokaiselle, älä kysy kelle, hei älä ole pelle. Pakko palautettui ammutaan, lentokentälle, onko susta vastuut ottamaan? Transihmiset pakko steriloidaan, siltoja ei muureja, ollaan valmiita. Yhdistetään voimamme paljon paremmalle maailmalle, sä voit vaikuttaa. Pelastetaan planeetta.
ja pilli on soinut. Se meinaa sitä, että biisi on puolivälissä ja Arilla on ensimmäinen mahdollisuus antaa arvosan. Okei, mun on henkilökohtaisesti kyllä nyt lähettävä siitä, että tää on näistä tähän mennessä tulleissa ja viimeinen biisi kun on, niin paras biisi siitä syystä johtuen jo pelkästään, että tässä MC:llä on miellyttävin ääni. Se toimii tossa biitissä hyvin. Se on smoothista, on miellyttävä kuunnella. Siinä oli oikeasti muutama ihan hyvä riimi, oli jätetty sellainen pieni, piettiin taukoja ja rytmitettiin sitä räppiä tosi hyvin. Ja niin kuin älä ole pelle, sehän oli vähän sitä punchlinea, aika hauskaakin lyriikkaa. Et ainut miinus, mikä tässä on, niin on just tää käpin käppi, eli tää lippisjuttu, niin jos mä en tietäisi, että hän käyttää tätä muutenkin, niin tässä tulisi vähän sellainen keltaisen pörssin, vai minkä se on, Yo Man Chicago mainos tyylinen, sellainen vähän niinku vitsailu ehkä sille hip-hop-kulttuurille, sellainen, että se niinku vähän pistää mut silleen off, mut muuten, ja mulla on ilmeisesti ymmärrys, että tää ei ole tarkoitus olla sellainen, että hei laitetaanpas isot lippikset päähän nyt, kun räppibiisi tehdään, tyylinen tyylivalinta, niin mä annan 9 omassa genressään onnistunut kappale. Ja Saara. Yeah, mä tykkään Madlenasta sikana tälleen niinku puoluerajojen ylikin pakko antaa niinku, mikäs on sanottu? Propsoja antaa kyllä. Ja tässä tosiaan niinku riimit tässä biisissä oli tosi hyviä. Mä tykkäsin lyrikoista ja mä tykkäsin rytmityksestä ja mä ymmärrän, että tää on tehty varmaan niillä resursseilla, mitä on ollut, että niinku jos tässä olisi ollut sitä produktiota enemmän, niin meillä olisi vähän niin kuin hiotumpi lopputulos, mutta ymmärrän, että ei ole varmaan ollut resursseja just esimerkiksi palkata tuottajaa, mutta niin kuin se, mikä mä en ihan sikana tykännyt tuosta kertsistä, se olisi vähän niin kuin fiilis oli karaoke, sen olisi pitänyt olla semmoinen niin kuin semmoinen yhdistetään voimamme, you know, ei tommoinen, että niin kuin lauleskellaan sunnuntaina kotona. Näistä syistä mä annan 8. Ja Touko. Tässä on jälleen kerran se asia, että kun puhutaan räpistä, hiphopista ja puhutaan sitä genrestä, niiden yhdistäminen tuottaa aina hieman tämmöistä ristiriitaisia tuntemuksia, että omassa genressään tässä oli tosi paljon hyvää. Mä tykkäsin myös siitä, että tuo on niin kuin ihan oikeaa hyvää musisointia taustalla siinä. Madlena ymmärtääkseni itse asiassa on musiikin puolen opiskelijoitakin taitaa olla ja näkyy myös, osaa laulaa. Ja tuossahan se soittaa saksofonia siinä. Sekin vielä, että musta on hienoa, että tuodaan sitä omaa osaamista, tuodaan esiin, tehdään sitä omalla tavallaan, mutta se ei poista sitä, että myös tulee tietyn tyyppisiä vähän vaivannuttavia hetkiä, tulee sitten sattuneista syistä, jotka liittyy ihan vaan siihen, että sitä kuuntelee vaan biisinä. Mutta kun palauttaa kysymyksen taas tähän genreen ja siihen, mitä kaikkea tässä niin kuin on nähnyt ja kuullut, niin kyllä tämä niin kuin on ihan niin kuin tämän genren ihan varmasti parhaimmistoa, mitä tullaan näkemään. Mutta sitten, jos mä annoin niin kuin Tapio Laaksolle niin kuin autotuneesta ja muusta, ja mä olin meiningissä ja kaikessa muussa annoin se 9, niin ei tämä ihan siihen yllä, vaikka niin kuin riimit on monella tapaa parempia ja fiksumpia. Että tämä menee ehkä se 8 puokkiin sitten. No niin, arvosanat on jaettu ja meillä on lopullinen levyraadin tulos täällä, joka voidaan... Käydäänkö Madlena nopeasti läpi? No Madlena voi käydä tässä nopeasti läpi ja pakko sanoa, että hieno nähdä aina saksofoni ja vielä hienompaa nähdä, että joku osaa soittaa sitä, koska se on ymmärtääkseni aika haasteellinen instrumentti soittaa. Ja vaaliräppinä mun mielestä ihan hyvä säkeistöt, hyvää tuommoista katukamaa, ei lähdetty kosiskelemaan radioyleisöä. Kertsi oli mulle tunnevammaisena ihmisenä vähän liikaa, liian kunnianhimoinen tavoite, mutta arvostusta siitä, että kurottaa kuuseen. Jos itse asiassa videoreferenssiä miettii, katsoo Nassin ton Hate Me Now tai Fintelligenssin Voittamaton, niin siinähän tuo aika sama videokonsepti. Ja aika moni Jyväskylän nuorisomis ja sitten vähän pysäytää ja posse on messissä, että silleen niin kuin oli siinä kuitenkin haettu ihan klassista räppivideomaisemaa. Tässä itse on pakko antaa niin kuin ensinnäkin heittäytymisestä, mutta myöskin toi, että niin kuin kokonaisuutena, että sä heität noi verset, sitten
kuitenkin kohtuu hyvä huuki, hyvä lauluäänellä ja saksofoni, että on aika niin kuin kingi. Että siellä on sitä pientä siis semmoista rap-genren ulkopuolelta tulevaa semmoista niin kuin poljentoa, loppuriimikamaa, mutta siellä oli myös yritystä semmoisiin multiriimeihin. Mm-hmm. Että siellä tuli niin kuin tavallaan niin kuin lainin loppuosassakin saattoi tulla rimmaavaa kamaa. Et mä näkisin ihan oikeasti, että jos tässä olisi niin kuin lisää treeniä ja joku tuottajana en meinaa niin kuin biittiä tai taustaa, vaan vähän niin kuin hiomaa sitä, niin ihan oikeasti, kun tämäkin tavallaan naisräppikin on Suomessa saamassa jalansijaa, niin on monia, jotka panostaa tähän, josta niin kuin Matleena voisi mennä niin kuin semmoisella paneutumisella niin muutamassa kuukaudessakin ihan niin kuin kilpailukykyiseen kategoriaan. Että itse pakko antaa kyllä pinnat. Ei ihan ehkä tapsan niin kuin, mutta mä oon aika samoissa, että ollaan hyvin lähellä. Että on tämä mun kakkossuosikki. Ja nyt julistetaan tulokset. Äänet on annettu tässä levyraadissa ja tässä on ollut vähän tämmöinen asetelma, että Old School vastaa uusi aalto. Waves. Ja nopealla laskutoimituksella tässä nyt kävi sillä tavalla, että uudet tulokkaat pöllytti Old Schoolia ja levyraadin voittajabiisiksi on valikoitunut Matleena Käpin Yhdistetään voimamme. Pienet Matleena. Hyvin tehty. Käykää kuuntele kaikki biisit. Linkit tulee tuohon tämän screenshotin alle, mikä tulee sinne näkyviin. Ja sieltä kuuntelee kaikki biisit kokonaisuudessaan. Tämä oli kentällä levyraati. Ja se pyöri. Ja se pyörii. No niin, nyt me mennään suoraan nelososioon, mikä on revolverikierros. Eli jokaiselle ehdokkaalle pudotetaan assosiaatiotestin mukaisesti 15 kysymystä. Ja näihin on puolesta tai vastaan teemalla mappiin vai shredderiin. Ja tämän meidän innoittajana tähän on suoraan Euroopasta Nils Turvals, joka aikoinaan kertoi, että oli 2 vuotta kerännyt kuitteja, muun muassa matkakuitteja, kaikenlaisia omaan työhönsä liittyviä kuitteja siinä uskossa, että joku tulee kysymään näiden perään vielä joskus jotain. Ja kun hän ymmärsi, että ei kukaan tule ikinä kysymään, ja hänellä on niin kuin kenkälaatikkoa toisen perään näitä kuitteja, hän päätti yksi päivä siellä Strasbourgissa, että mä lyön nämä kaikki shredderiin. Ja te tuutte näihin teemoihin yksinkertaisesti, pistetäänkö tämä niin sanotusti jatkoon vai ei, mappiin vai shredderiin, ja me tullaan laittaa yksitellen yksi tähän piinapenkkiin, 2 ehdokasta ulkopuolelle, että jokainen saa tämän ihan tuoreeltaan ja mahdollisimman nopeasti ilman mitään selitystä. Mä voin olla tässä eikä. Joo, eli tässä tosiaan toimitaan sillä tavalla, että 2 vierasta poistetaan kabinetista ja yksi vieras jää tänne meidän kanssa revolverikierrokselle. Ja siellä Saleen Touko on korva kiinni. Ja tämä ohjelma on kentällä. Kentällä. No niin, ensimmäisenä revolverikierroksessa meillä on osallistujana Ari Ratanen Älä sörkit -puolueesta. Kiitos, kiitos. Anna pala vaan. No niin, ja nämä tulee sitten nopeasti. Tässä on aikaa mietiskellä. Mm-hmm. Mieti. Se ei ole meidän puolueelle minkälainen ongelma, että nuuska maitokauppoihin. Smappi. Sukupuolen korjaus alaikäisen. Shredda. Vaalikoneet. Shredda. Topless-tarjoilijat. Mitä mestaritikku sanoo? Mappi. Matti Nykäselle oma katu Jyväskylään. Mappi. Eutanasia. Mappi. Nato. Shredda. Tiitisen lista. Mappiin. Päältä ajettavat ruohonleikkurit. Mappiin. Hipposhanke. Shredda. Lomalennot. Mappiin. Sukupuolineutraali asevelvollisuus. Mappiin. Lisää pingispöytiä Jyväskylään. Mappiin. Prostituutio täysin lailliseksi liiketoimi. Kiitos, Ari. Revolverikierros. No niin, ja revolverikierros jatkuu. Eli homman idea vastaa mappiin tai shredderiin. Ja nämä tulee nopeasti, ei ole aikaa miettiä, ei aikaa perustella. Tässä ollaan liipasimella. Ootko valmis? Kyllä. Ymmärtänyt säännöt? Kyllä. Nyt mennään, Saara. Mappiin vai shredderiin? Nuuska maitokauppoihin.
Shredderiin. Sukupuolen korjaus alaikäisellä. Mappiin, mutta tietyillä ehdoilla. Vaalikoneet. Mappiin. Topless-tarjoilijat. Shredderiin. Matti Nykäselle oma katu Jyväskylään. Shredderiin. Eutanasia. Mappiin. Nato. Shredderiin. Tiitisen lista. Shredderiin, en tiedä mikä tää on. Päältä ajettavat ruohonleikkurit. Mappiin. Hipposhanke. Shredderiin. Lomalennot. Shredderiin. Sukupuolineutraali asevelvollisuus. Mappiin. Lisää pingispöytiä Jyväskylään. Mappiin. Prostituutio täysin lailliseksi liiketoiminnaksi. Mappiin. Kiitos. Olet päässyt revolverikierroksen. Tää tarvitsisi jonkun jinglen sellaisen. Mappiin vai Shredderiin? Siis tähän tulee efektit silleen. Johonkin väliin aina tulee silppuria ja johonkin tulee semmonen mappin nypläysääni. Miten se laitetaan, suljetaan mappia? Eli Touko tulee revolverikierroksen viimeisenä osallistujana. Ja idea on se, että tulee pelkästään tämmöisiä pieniä esityksiä täällä. Ja pitää valita, että heitetäänkö ne mappiin talteen vai Shredderiin murskattavaksi. Eli vastaus on joko mappiin tai Shredderiin. Ei aikaa miettiä, ei perusteluja. Olla liipasimella. Ootko ymmärtänyt säännöt? Joo. Homman nimi on mappiin tai Shredderiin. Nuuska maitokauppoihin. Shredderiin. Sukupuolen korjaus alaikäisellä. Mappiin. Vaalikoneet. Mappiin. Topless-tarjoilijat. Shredderiin. Matti Nykäselle oma katu Jyväskylään. Shredderiin. Eutanasia. Mappiin. Nato. Shredderiin. Tiitisen lista. Mappiin. Päältä ajettavat ruohonleikkurit. Mappiin. Hipposhanke. Mappiin. Lomalennot. Shredderiin. Sukupuolineutraali asevelvollisuus. Mappiin. Lisää pingispöytiä Jyväskylään. Mappiin. Prostituutio täysin lailliseksi liiketoiminnaksi. Mappiin. Kiitos. No niin. Näin saatiin päätökseen revolverikierros. Kaikki selvisi hengissä. Oli aika tiukat paikat välillä. Tämä on ehdottomasti toivotuin osio ja nyt toimitettiin tämä. Ja tästä meidän on hyvä jatkaa Strasbourgiin, jossa meillä on jokaisessa vaalipodcastissa vieraileva erikoisasiantuntija, politiikan ekspertti Kaarlo Isohaukka. Ja Kaarolta on tullut suoraan Strasbourgista seuraava kysymys, johon jokainen vastaa. Ja tämä on Kaarlo asetellut tällaisen klassisen väittelytaidon hengessä. Tämän päivän poliittisessa retoriikassa nousee esiin huolipuhetta demokratian kriisistä. Demokratian asemaa ei silti juuri kyseenalaisteta. Demokratialla on kuitenkin ollut vakavastikin otettavat kriitikkonsa aina Platonista lähtien, jolle demokratia oli kirosana, joka johtaa vääjäämättömään tyranniaan ja typerän enemmistön mielivaltaan, argumentoi demokratiaa vastaan. Ja Touko aloittaa vastauksen, Kaarlo. Jos lähdetään Kaarloon argumentoimaan tähän näin, niin minun pitää demokratian vastaan argumentoida. Demokratia helposti toimii kulissina, jossa muutamat pienetkin eturyhmät tai toimijat pystyy käyttämään sitä kulissina ja itse asiassa sen kautta legitimoimaan oman tyranniansa. Saara. Demokratia on sisäänrakennettuna se ongelma siitä, että sitä voidaan käyttää enemmistövaltana vähemmistöjä vastaan. Ari. Asiat on nykyisin aivan liian monimutkaisia. Demokratia toimi vielä silloin, kun pohdittiin, että pitäisikö ampua tuolla lähimetsässä lisää hirviä tai milloin kylvetään siemenet. Silloin tiedettiin, se oli lähellä, mutta kun on aiheet niin vaikeita, niin eihän niistä kukaan meistä tavallista tiedä yhtään mitään. Kiitos. Passataan takaisin Strasbourgiin. Ja vaikka Kaarloille olet linjoilla, niin täytyy näin yleisenä kaneettina sanoa, että revolverikierros teki myös tehtävänsä. Pitäisi varmaan joskus vaikka Suomen eduskunnassakin pitää revolverikierroksia, niin sen jälkeen näköjään puheenvuorot pysyy aika ytimekkäinä. Mutta varmaan ollaan valmiita menemään vitoskohtaan ja siinä ehdokkaat kysyvät toisiltaan. Ja mä annan mikrofonin illan juontajalle Laurille. Joo, eli tässä on tämmöinen ristilaitto, eli
vieraat on saanut valmistella kysymyksiä toisillensa, ja nyt summamutikassa arvotaan, että kuka vieraista pääsee esittämään kysymyksen kenellekin. Ja onko meillä arvonta suoritettu? Eli Touko aloittaa kysymyksiä, keneltä kysytään? Mä kysyn Arilta, ja tämä monella tapaa kirvoitti mun mieltä tämä Arin Peetta Inte, Esa Sörkkii, niin mä lähdin pohtimaan sitä asiaa sitten yhden mun lempiaihepiirin kautta, eli verotuksen kautta, ja mä kysyn sulta, että saako Ari verojärjestelmää sörkkiä? Jos saa sörkkiä, miten sitä pitäisi sörkkiä ja miten sitä ei pitäisi sörkkiä? Ari, ole hyvä. Kiitos Touko. Tosi hyvä kysymys. Ja meillähän on tähän meidän puolueeseen vähän sisäänrakennettu sellainen paradoksi, että jos mä nyt lähtisin sörkkimään tätä kysymystä, niin mä olisin aika pitkälti meidän puolueen sitä. Me ollaan aika yhden asian puolella, mä voin myöntää sen. On meillä muutamia liittyen vaikka tällaiseen ehkä pituussyrjintään. Jostain syystä se on puututtanut meitä meidän puolueen kokouksessa. Mutta verojärjestelmää pitää sörkkiä. Mutta ei missään nimessä ainakaan meidän puolueen toimesta. Eli mä uskon, että siihen löytyy joku muukin tyyppi maailmasta kuin me. Ja seuraavaksi Saara kysyy Toukolta. Valitan, että siirrytään taas tällaiseen vakavaan aiheeseen, mutta mun kysymys Toukolle on, että miten näkisit ilmastonmuutoksen ja talouskasvun välisen suhteen? Ovatko nämä auttamattomasti ristiriidassa keskenään ja voidaanko jommasta kummasta tavoitteesta joustaa? Tavoitteet on siis talouskasvu tai ilmastonmuutoksen ehkäisy. Touko. Todella hyvä kysymys, ja itse olen miettinyt asiaa niin, että kun meidän yksi ilmastonmuutoksessa sen lisäksi päästöt pitää saada alas ja hiilinielut pitää saada ylös, niin tarvitaan irtikytkentää euroista ja rahavirroista pois fossiilitaloudesta ja siitä luonnonvaroja kuluttavasta kasvusta. Mutta kun tulee kysymys sitten, että tästä talouskasvusta, niin ehkä mä mietin sen asian niin, että sen tyyppinen talouskasvu on ihan ok, jos minä vaikka pystyn johonkin paljon päästöjä muodostavaan tehtaaseen tekemään jonkun suodattimen, jonka kautta voidaan sitten hiilidioksidipäästöjä vähentää ja luonnonvarojen käyttöä vähentää. Jos se muodostaa työtä ja tietyn tyyppistä numerista kasvua, se on ihan ok. Mutta se irtikytkentä ennen kaikkea jatkuvasta luonnonvarojen kuluttamisesta ja maapallon ilmakehän lämmittämisestä, se tarvitaan, ja siksi puhutaan ekologisesta jälleenrakentamisesta ja tästä irtikytkennästä. Seuraavana Ari kysyy Saaralta. Okei. Mä toivon, että koska mä en ehdosti perehtynyt tähän asiaan, niin mun kysymys ei ole väärä. Mutta olen ymmärtänyt, että yhdenvertaisuuslaki ei koske Suomessa uskonnollisia yhteisöjä, mikä mahdollistaa justiin aika monenlaisia ongelmia liittyen vaikka näihin tasa-arvoisen avioliiton vihkimiseen ja naispappeuteen aiemmin, niin pitäisikö yhdenvertaisuuslaki laajentaa koskemaan myös uskonnollisia yhteisöjä? Suomessahan valtio ja uskonto on kuitenkin jossain määrin irrallaan. Toisaalta kirkko hoitaa myös jotain valtion tehtäviä, mutta mikä se kysymys oli? Joo, nyt mä muistan, että mihin mä olin menossa tällä. Esimerkiksi tämä tasa-arvoinen avioliittolaki koskee maallista avioliittoa, ja kirkko tekee itse omat päätöksensä siitä, että miten se suhtautuu tähän kysymykseen, ja aikooko se jatkossa vihkiä samaa sukupuolta olevia pareja. Ja kuitenkin musta uskonnollisten toimijoiden Suomessa pitäisi sitoutua Suomen lakiin ja siihen yhdenvertaisuus-tasa-arvolakeihin myös, että niin kun laki ehdottomasti ei saa rikkoa. Mutta mä myös voin katsoa, että joillain uskonnollisilla ryhmillä voi olla jotain erityisvapauksia. Esimerkiksi musta se ei ole tavoitteiden mukaista, että uskonnolliset yhteisöt, jotka on aiemmin ollut niin kuin vapautettuna asepalveluksesta, nyt on joutunut luopumaan tästä erityisvapaudesta, koska mä en pidä sitä tavallaan, se ei ole meidän puolueen tavoitteiden mukaista, että konflikteja ratkotaan ylipäätään aseellisesti ja että ihmiset pakotetaan asevelvollisuuteen. Kiitos. Ja tässä oli meidän ristiinrastiin kierros, kysymykset esitetty ja vastaukset saatu.
tää oli upea. Upea. Ja yleensä tässä vaiheessa miksaaja ja laittaa kaikki linjat kiinni ja lopettaa shown ja sit siellä saattaa olla korkeintaan Eino Antiväkki vaatimassa open micia, mutta voi että Eino, unelmat toteutuvat joskus ja se on tää ilta täällä Sohvin kabinetissa. Eli meidän viimeinen ohjelmanumero tähän meidän suureen vaalipodcastiin on täysin avoin mikrofoni ja tuttuun tyyliin se, joka ensimmäisenä mikrofonin nappaa, saa 60 sekuntia aikaa ja sen jälkeen miksaaja laittaa linjat kiinni. Ei sääntöjä. Joko saa sanoa? Marko näyttää, että nyt saa ruveta puhumaan. Tahan sanoa vaan sen kuuntelijoilla, että viime kesänä tuo hellekesä, metsäpalot ja myös sinilevä lautat herätti monet ihmiset tähän ilmastonmuutoskysymykseen enemmän kuin koskaan. IPCC-raportti herätti myös puolueet ja 8 puoluetta pääsi tähän niin kuin ilmastolinjaukseen. Ja mä pelkään nyt sitä, että tästä uudesta ilmastolinjauksesta tulee uusi tämmöinen niin sanottu koulutuslupaus, joka tarkoittaa sitä, että ennen vaaleja sanotaan jotain ja vaalien jälkeen syödään sanat. Ja meidän on pakko pystyä torjumaan ilmastonmuutosta, ilmaston lämpenemisen 1,5 asteeseen. Se tarkoittaa sitä, että samaan aikaan meidän pitää pystyä miettimään koko meidän kuluttaminen, asuminen, liikkuminen ihan uudella tapaa. Samaan aikaan pitää saada päästöjä dramaattisesti alas, hiilinieluja ylös ja sitten mitä puhuttiin aikaisemmin tuossa noin, niin irtikytkentää euroista fossiilitaloudesta pois siihen ekologiseen jälleenrakentamiseen. Ja kaikki tämä pitää tehdä ilmasto-oikeudenmukaisella tavalla. Joo, mä ajattelin käyttää tämän open mic-tilaisuuden nyt esitelläkseni tämän vaaliräpin. Menee Saara 95, äänestä sitä siis, äänestä sitä siis. Okei, ei oikeasti, en aio rapata. Tämä oli vitsi, se mihin aion käyttää lopun tästä minuutista. Niin mun slogan on, ihmisoikeudet kuuluu kaikille. Jokaisella on oikeus saada hyvät lähtökohdat elämään. Siksi koulutuksesta ei saa leikata ja sen tulee olla maksutonta kaikilla asteilla. Jokainen ansaitsee tulla nähdyksi ja kohdatuksi ihmisenä ja itsenään. Suomen tulee vastaanottaa hädänalaisia katsomatta heidän kykyään olla tuottavia yhteiskunnan jäseniä. Sukupuolen korjaushuitojen portinvartijajärjestelmää on uudistettava sellaiseksi, jossa asiakas on paras auktoriteetti omasta sukupuolestaan. Virallisiin henkilötietoihin on lisättävä miehen ja naisen lisäksi vaihtoehto muu. Vanhustenhoito ei saa olla yritysten voiton tavoittelua, jossa asiakkaan hyvinvointi jää takasijalle. Lopuksi äärimmäisen tärkeä teema, ilmasto vaatii tekoja. Okei. Mä tiedän, että nämä muut puolueet, ne vetoo teihin kaikilla sellaisella ihmejutulla kuin arvoilla ja periaatteilla, mutta me lähdetään faktoon liikkeelle. Otetaanpa lyhyt sörkkimisen historia. Ensin täällä alettiin sörkkimään maata, maanviljelyä. Mitä kävi? Ei puita. Missä liitoravat? Ei yhtään kiva. Alettiin sörkkiä syvemmälle. Mentiin peruskallio. Mitä sitten kävi? Talvivaara. No ei sekään ole hyvä. Meni mummon mökkivedetkin siinä mulla, että ihan henkilökohtaisella vendetalla on tässä. Mutta vielä syvemmälle mentiin sörkkiin. Mentiin sinne ihan atomiin asti. Ja siitä tuli Nagasaki Hiroshima. Eli jos me nyt niinku aletaan oikeasti miettiä, niin eikö meillä ole tarpeeksi todisteita siitä, miten vaarallista se on, kun tavalliset jätkät pääsee ja naiset pääsee äänestämään tyyppejä, jotka oikeasti menee tekemään jotain. Suuri osa diktaattoreista on valittu demokraattisilla vaaleilla. Mitä se sulle kertoo? Se ei kerro sulle todellakaan mitään muuta hyvää kuin se, että on aika saada tyypit eduskuntaan, jotka ei sörki. Kiitos, mulla ei ollut enemmän. No niin, siinä oli open mic ja nyt tultiin tuolta sanomaan, että pitää pikkuhiljaa laittaa PA:ta pienemmälle ja laittaa kamoja tässä kasaan. Eli tässä kohtaa voidaan ruveta pikkuhiljaa ynnäilemään tätä sitten yhteen ja haluan omasta puolesta kiittää kaikkia vieraita osallistumisesta tähän meidän vaalipodcastiin ja mä annan vielä co-hostille Markolle puheenvuoro. Kiitos.